että tuota, minä en meinaa mitään oikeastaan puhua eikä sanoakaan, mutta kun se on kaikkein tärkeintä, että mulle kävi ihan samalla tavalla kuin Markulle, että kaikki jäi pois, kun minä käsitin, että minun arkistohoitaja hoitaa hommat. Ja tuo minulla on kaikki, mitä minä tarvitsen, mutta ei sitten. Ja kun tuota vielä kävi sitten, että se on semmoisia vastoinkäymisiä ollut niin kovin paljon, että tuota, noita on niitä poisjääviä, jotka on lähdössä ja ei sitten kuitenkaan ole lähdössä. Siellä on Aino on ja Tuula on ja tällä viisiä. Ja sitten kun minä tuossa tuota, noita ajatuksia löin kasaan tuossa tuota, noin, niin voi pikkusta ennen lähtöä, niin tuota, siinä vielä sitten tullaan puhelinsoittaja ja haastetaan siinä Riitä ja kaikkea tämmöistä. Mutta siinä huolimatta, kun minä olin sen saanut kasaan ne ajatukset, minä sanoin tässä kotona, että nyt on semmoinen puhe, että minä en ole koskaan niin hyvä puhe, että pitää. Niin tuota, mamma sanoi, että sovitanko, että se on siis toiseksi paras puhe. Ja minä sanoin, että no sovitaan vaan, että mikä se olisi paras puhe. Se oli se, kun sä et sanonut mitään. Eikö se sanonut, että se, kun sinä sanoit tahdon? Joo, ja tuota noin, niin minä ajattelin siitä, että kun minä nyt olen ylittänyt sen, tämän Jumalan koulun ensimmäisen luokan, jossa riellään keskenään ja kaikista sitten Kristuksen oppi alkeista. Minä niin kuin seuraavalla luokalla. Minä en ruvena sinne oikein Riitaa haastamaan, mutta minä siis ajattelin, että miten tämä nyt niin parhaalla mahdollisella tavalla selvitettäisiin noin, että olisi hyvä mieli. Niin mullahan tuli Raamatusta heti mieleen se, kun sieltähän on ne viisaat ajatukset, että tuota, puhuminen on hopeaa ja vaikeneminen kultaa. Niin, minä aion nyt noudattaa tätä viisautta. Ja tuota, tämä juttu, joka nyt sitten tuota, noin, niin oli, jäi nyt, niin tuota, jos nyt Jumala suoja viskaalit sallii, niin sitten kahden viikon päästä siellä saatte kuulla ja arvostella, että mikä tämä on. Olisiko se sitä hopeaa sitten? Niin, se on sitten sitä hopeaa. Se sen pituinen se. Puhuttelevaa sanaa.